Hyväksytty nosto Emrille. Hyväksytty nosto. Ja vuoro sitten jatkaa ainakin rankingin mukaan, mutta uskoisin, että tää on ainakin ihan oikeesti oma henkilökohtainen ennätys. Paina vaan, tulee, liikkuu. Nyt lähti alaspäin, ei valitettavasti noussut, mutta 122,5 kiloa Henrin tulokseksi ja kolmas tila tuossa 70 kilosten miesten sarjassa. Vuorossa Jarkko Hautala, 135 kiloa valmistautuu